Tervetuloa suomalaisen miehen seuraan. Sä asut lapsuutesi Malmilla, mutta kansakoulun tokalla luokalla joudut muuttamaan Lahteen. Oliko kulttuurishokki kyseessä? No mä muistan sen siitä 8-vuotiaan mielellä, että kun se oli niin hassu, kun ne puhuu niin hassusti siellä, kun oli Malmilla aika syvää slangia väännettiin siihen aikaan. No sitten tietysti siinä aikansa ihmettelin äkkiä, se 8-vuotiaalla tarttuu se uusi kieli, ja sitten vuoden päästä, kun menin Malmille sukulaisiin katselemaan, ketä sinne jäi, niin en oli jo unohtunut slangista aika paljon, että kyllä se katosi sitten. Oliko sinulla jäänyt sitten nämä D-t puheesta pois, että oli Lahesta? Lahesta, sitä oltiin jo 9-vuotias. No mitä millainen sun nuoruutesi Lahessa sitten oli? No se oli tietysti, me muutettiin aika paljon eri paikkoja, siinä jostain syystä perhe haki sitä missä oltiin, ja sitten lopulta ajauduttiin siihen vähän Lahden ulkopuolelle, 10 kilsaa keskustasta Hollolan puolelle Soramäkeen, ja siellä sitten oli tietysti oma meininkinsä, että siellä metsissä juostiin kavereiden kanssa, että aika luontoläheistä se oli se elämä siellä, kaikki sorakuopat ja metsät, mitä siinä oli leikkipaikkoja, ja aika nopeasti tuli sitten mukaan kaikki tällaiset kuvan nämä mopot, niitä alettiin liikkua, niin kuin meillä oli jo 12-vuotiaana metsässä vanhemmilta piilossa mopoja, millä paineltiin sitten menemään, ja oli 14-vuotiaana sitten oli jo näitä jotain vanhoja javoja ja seetset, skoottereita, ihan umpihulluna paineltiin pitkin soramonttuja metsiin niillä. Niin Lahdessahan on ollut toi cruising kulttuuri aina, autot ja pärrät ja mopot, niin hirveässä suosiossa. Joo, siellä oli se korttelin kierto, mikä oli se P-ralli, mitä siellä ajettiin niin yhtä korttelia ympäri siinä vuorokaudet läpeensä. Se oli hyvin yleistä. Ja mäkin olin sitten, me hommattiin muutaman kaverin kanssa porukassa tällainen Chevrolet Bel Air vuosimallia 63 muistaakseni. Ja se oli niitä alkua 70-luvun joskus loppupuolella, niin 4 omistajaa, se auto kiersi sitten niin 24 tuntia vuorokaudessa. Sitä kerran sillä käytiin Hämeenlinnassa muuten siellä Lahden reijojen sisäpuolella, pysyttiin kyllä visusti. Se oli aika makeata sillä, kun tieset, kun menee kaupungille, lähdet iltaa viettämään tai hauskaa pitämään, jos et mennyt sillä autolla itse, että se ei ollut sulla hallussa, niin ties, että se tulee jonkun mutkan takaa, se tulee sillä lailla, ja sitten käsi pystyy ja kyytiin, ja siellä oli kavereita ja meininkiä. Eli se oli vähän niin kuin teidän joukkoliikenne. Oli, siellä omalla lailla, ja sillä sitten mentiin, joku aina ajo kotiin, ja ei sitten se ollut itsellä silloin käytössä, niin aina pääsi kotiin. No Lahtihan on semmoinen kaupunki, joka herättää ulkopaikkakuntalaisissa aika vahvoja tunteita. Et miten sä kuvailisit vanhaa kotikaupunkiasi? Mimmonen paikka Lahti on? No, vähän lempeämpi suhtautuminen tullut tässä iän myötä. Niin että mulla tuli sitten jossain kohtaa tällainen pikku viharakkaussuhde siinä, kun siellä oli se hankaluus, nämä määrityt viranomaiset ja muut, jotka alkoivat vainoamaan sliippareita sitten oikein olan takaa. Et oli poliisit ja palopäälliköt ja rakennustarkastajat, että mitä vaan teit, jota järjesteltiin, kauheasti oltu touhuttu asioita, konsertteja, systeemeitä, niin kyllä siellä lyöttiin kapulaa rattaisiin kaikin mahdollisin keinoin. Ja sitten vielä verottaja paikallinenkin kekkasi jossain kohtaa, että ne väitti, että me tienataan enemmän, että me ollaan niin suosittuja, että meidän on pakko tienata enemmän. Ja me mentiin rääsyissä, me näyttää, että kato niin kuin vaatteita, ja ihan nälkäkukkoja oltiin silloin, että kaikki rahan niin kuin meni todellakin, niukka raha meni siihen välttämättömään elämiseen ja muutamaan olueen, mitä sitten sai. Eikä todellakaan tiedottu enempää, mutta niillä oli oikeastaan harkintavero. Ja se alkoi olla sitten sellaista, kun auto pysäytetään joka päivä ja tarkastetaan vilkut ja tulee veroa joka tuutista ja mitä et voi järjestää. Ja keikoille et pääse, kun ne lahtelaiset muutamat poliisit silloin organisoi tällaisen nimismiesklikin, joka esti sitten huvilupien saannin ympäri Suomea sliippareille, niin se tuli sitten jossain kohtaa lähdettyä vähän niin kuin sillä, että pitäkää paskanne, eikä paljon tullut Lahdessa käyttöä, mutta nykyään taas sitten mulla on ollut muutamia asioita, niin siellä alkaa viihtyä, se on ihan nasta paikka, mutta tosin se on tietysti ollut sellainen kaupunki, millä on ollut vähän tällainen
identiteettikriisi aikojen alussa, että se ei oikein tiennyt, onko se urheilukaupunki, onko se bisneskaupunki, vai onko se kulttuurikaupunki, ja se yrittää kaikkia paukutella siinä, että ja kuitenkin sellainen nuori kaupunki, että se ei ole, sille, eikä siellä ole yliopistoja eikä muuta. Vähän hakenut sitä paikkaansa, mutta kyllä se nyt alkaa pikkuhiljaa ehkä löytämään. Niin, se, eikö se kuitenkin aika lailla evakoilla ja kalustetehtaan työntekijöille alun perin pistetty pystyyn koko kaupunki? Juuri näin, että se oli sitä, ja varautotin asemansa tuolle siinä hollilla sitten. Niin. Mutta ihan ei tällä hetkellä viitti mollata ainakaan. Mä oon sitten mollaamista yrittänyt välttää, mutta ei nyt ollut vaan sitten mitään asiaa sinne pitkään aikaan. Äiti siellä asuu ja emännän äiti asuu siellä. Että juuret on yhä siellä tietyllä tavalla. Jotain juuria siellä, sinne löytyy. Kuuntelet suomalaista miestä. Kun sä mainitsit tästä nimismiesklikistä, niin mikä näiden ihmisten niin kun perimmäinen motiivi oikeastaan oli sliippareiden kaatamiseksi? No siellä oli ehkä tällaisia vähän niin kuin elämään vakavasti suhtautuvia ihmisiä johtuen heidän uskonnoista harrastuksistaan tai mistä lie. Mutta sliipparit ei sopinut kaikkien ihmisten maailmankuvaan. Et me oltiin turmeltuneisuutta edustettiin heidän silmissään. Me oltiin YYA-sopimuksen vastainen, me oltiin niin kuin kirkon linjojen tai määrättyjen uskontojen linjojen vastainen. Niin kuin, et ne vaan ei pitänyt siitä, että nuorisolle tulee tämän tyyppistä ohjelmaa, niin ne päätti sitten, että tämä niin kuin tuhotaan ja kukistetaan tämä asia jollakin lailla. Tekivät kaikkensa, mutta olihan se tietysti vastalääkkeet. Ja sehän oli itse asiassa sitten se sliippareiden paras markkinointikeino oli tämä kaikenlaista. Ylessä oltiin pannassa, ei saanut meidän levyjä soittaa, rahautomat yhdistys ottiin jukeboksesta meidän levyt pois. Yritettiin lakialoitteita tehdä meidän bändiä vastaan, poliisitesti esiintymiseen, niin ne oli kaikki vaan markkinointia. Ja kyllähän me aika paljon toivottiinkin, että kiellettäisiin koko bändi lailla, niin se olisi ollut, me oltaisiin muutettu Amerikkaan, meillä oli jo suunnitelma valmis. Me oltaisiin tällä hetkellä miljonäärejä kaikki, aivan taatusti. Me oltaisiin oltu se bändi, joka on kielletty jossain maassa. Se olisi ollut siis ihan järjetön lähtökohta astua jonnekin uusille markkinoille. Kun ei sliipparit saanut huvilupaa, niin sitten keksittiin ihan muita nimiä, joka kerta eri nimi. Vuoden verran me tehtiin sillä lailla keikkoja. Mikä vuosi tämä oli, muistat? Mitähän se oli? Se oli siinä 70-80-luvun vaihteessa jossain kohtaa. En tarkkaa vuotta muista, mutta se meni sitten, että markkinointikeinot oli se, että joku kävi koulun pihalla kuiskaamassa, että se on sitten sliipparit, mutta turpa kiinni. Niin tuvat täynnä ja hoidettiin itse kaikki makkaramyynnit ja järjestysmiehet ja vuokrattiin jotain ihmeen nuorisoseuran taloja. Sillä sitten elettiin siihen aikaan. Eli siis jätkät käytti sosiaalista mediaa jo 30 vuotta sitten hyväksi tässä markkinoinnissa. Joo, nimenomaan. Erinomaista. Viidakkorumpu paukkumaan. Päästiin silloin Tavastialla, päästiin jostain syystä keikoille ja sitten Lohjan Tanhuhoviin. Mutta siinä oli sitten minne päästiin ihan sleeper siinä. Se oli aika jännittävä, meillä oli tuvat ihan täys silloin sleeperit meni, että se oli ihan suosituimpia bändejä koko maassa yleisömääriltä ja levymyynneltään siihen aikaan. Et ihan siinä niin kärkikolmikossa koko aika pyörittiin. Ja joskus oltiin jopa ykkösinä siinä ihan. Menitte Katri Helenaankin ohi. Jopa. Mm. Sitten siellä vaihtui aina se. Se oli aika jännä se aika, että aina tuli se yksi, mikä meni aina hetken aikaa, oli se ykkönen. Se oli Teddy ja Tigers, millä se oli Dingo. Ja, no Hurrikaanissa, tietysti Hurrikaanissa ollut koko aika, mutta aina siellä kävi joku ihme Bamboo, mikä oli vähän aikaa sitten aina siellä. Mutta sliipparit porskutti siinä tasaisen vahvasti koko aika. No, kun te herätitte aika hyvää hässäkkää ja hämminkiä 70- ja 80-luvulla, niin onko sulla jäänyt semmoista ikään kuin yhtä juttua päällimmäisenä mieleen, mikä oli semmoinen niin kuin teidän suurin saavutus tässä Kalabaliikin järjestämisessä? No, mä en tiedä mikä, siis Kalabaliikin järjestämisessä tietysti oli se, mikä oli se huikea Lahdessa juhannusfestivaalit Mukkulassa. Iltapäivällä sliipparit piti soittaa ja silloin kuvattiin sellaista rockidikkari-elokuvaa, tämä Mikko Kuoppamäen elokuva. Ja sliippareiden osuus piti kuvata juuri sillä keikalla. Ja me mennään sitten
siinä vähän ennen keikkaa valmistautumassa, että kohta mennään lavalle ja Mikko Kuoppamäki hyppykeppeineen kattelee siinä, että asettelee kameroita valmiiksi, niin tulee poliisiauto ja tämä meidän arkkivihollinen astuu sieltä, että Sleepy Sleepers -yhtye ei sitten esiinny. Jaha, mikäs tää on? Mä menin sen poliisiautolle siltä, että mikä juttu tää on. Jos Sleepy Sleepers -yhtye kapuaa tuonne lavalle, niin tilaisuus keskeytetään väkivalloin. Aha, nythän tää menee mielenkiintoista. Mikäs tää syy on? Miksi meidän sallitaan esiintyvän? Se kaivaa taskustaan huviluvan ja näyttää punaisella alleviivatun lauseen. Koska tässä lukee, niin oletko sinä tyhmä? Siinä lukee, että Sleepy Sleepers -yhtyeen esiintymistä ei hyväksytä. Niin, ai jaa, no mitäs tuossa nyt tollain lukee? No etkö sinä näe, se lukee siinä. Se oli sen allekirjoittama paperi, mutta mä olin tyhmä, kun mä en osannut lukea. No sanoi, että okei, no mä menen sitten kuuluttaa tuohon lavalle, että me ei saada esiintyä. Jos yksikin Sleepy Sleepers -yhtyeen jäsenistä astuu tuonne lavalle missään tarkoituksissa, tilaus keskeytetään väkivalloin, se toisti. Aha, selvä, ei saanut mennä edes kertomaan sitä, mutta sitten taas kekattiin, että lähdetään tuohon Hollolan puolelle Messilään. Siellä oli joku, tiedettiin, että siellä oli joku liiteri, joku soitteli sinne, että saadaan mennä sinne kuvaamaan se rockidikkari osuus. Ja taas sinne yleisölle, sinne festariin, vaan joku kuiska, että Sleeperit lähtee nyt sitten Messilään soittamaan. Jengi lähti Messiläiseen, siellä oli pirusti ihmisiä ja siitä alkoi sitten se sellainen mediasota, ihan käsittämätön lehtien sivuilla revittely. Lehdethän kirjoitti sitten, kun siellä oli mediaa paikalla just leffan tekemisen takia, niin ne kirjoitteli sitten just tästä asiasta ja me paukutettiin, haukuttiin poliisit ihan lyttyä, että täysillä niin kuin perseestä ja mitä lie. Seuraavana päivänä poliisit vastasi. Totta kai media meni kysyä niiltä, mitä on tehty, ja sieltä tuli jotain ympäripyöriä, sitten taas me heitettiin siihen takaisin. Sitten saatiin sellainen mediasirkus, kesti varmaan viikon, joka päivä oli jotain niistä siitä asiasta lehdissä, ja sen jälkeen sitten poliisit soitti, tai kun ne pysäytti kadulla taas, kun nehän tiesi koko ajan, missä me liikuttaa, että pitäisi tulla käymään poliisiasemalla, että haluaisivat keskustella kahville sinne tulla. Aha, mut ja Sakke kutsuttiin kahville poliisiasemalla, no me mentiin sitten kahville, että katsotaan mikä juttu tää on. Niin sit siellä ollaan, emmekö me pojat voisi tämän nyt neuvotella muuten kuin tuolla lehtien sivuilla. Me katsottiin vähän sit, että ei voida ja lähdettiin pois. No sitten taas auto pysäytetään joka päivä. Me mitä vaan teet, niin joku siellä on tutkimassa jarruja ja on, ajat keikkapussilla tai omalla autolla siellä kaupungissa. Aina se pysäytettiin ja siitä alkoi sitten saamaan niin tarpeeksi. Et pitäkää kaupunkimme, mutta suomalainen mies. Jotenkin sitten vaan oli niin yhtäkkiä tosi kiva olla Helsingissä. Mä muistan senkin, kun näki poliisin Helsingissä siinä alussa. Ja ne säpsähti. Auts, nyt jotain taas. Mutta sitten yllättäen sitten läpsi itse ja poskeli, että hei, rauhoitu, että me ei olla Lahdessa. Että nämä on ihan nastoja, nämä on hyviä kyttiä täällä. Good guys. Eri meno. Mm. No mitä sitten, olisiko Sleepy Sleepers kuitenkaan yhtyeenä voinut syntyä missään muualla kuin Lahdessa? Olosuhteet oli varmaan just meni kaikki nappiin siinä, että yleensä se tapahtui. Ja siinä oli tämä Katakombi Disco tietysti vaikutti, mikä oli lahtelainen Suomen ensimmäinen varsinainen disco, joka ketjuuntui vielä, ja nämä DJ:t oli silloin suositumpia jopa kuin monet bändit. Se oli uusi asia, kova juttu, ja näistä DJ:istä hän kasaantui sitten, näistä huippu-DJ:istä lähti Sleepy Sleepers liikkeelle, että siinä se oli koko juttu, ja mä olin vaivainen roudari vaan aluksi. Niin tästä mun on pitänytkin kysyä, että miten tämä sun niin kuin vallankaappauksen sleepareiden roudarista keskushahmoksi oikein kävi? No se kävi itse asiassa aika nopeasti, että mä olin jo ekalla keikalla, mä olin laulava roudari, joka menin pitkissä kalsareissa vetää 74 vuoden joskus silloin joulukuussa, niin lavalle sleepareiden, ton Juisen kappaleen Marilyn, ja intensiteetti oli kuulemma sitä luokkaa, että mä pääsin sitten joka keikka vetämään niitä biisejä, se kasvo, se osuus hyvin nopeasti siinä, ja yllättäen mä en ollutkaan enää roudari, vaan mä olin artisti. Eli putkeen meni. Hyvä urakehitys, voi sanoa. Joo.
miten sun mutsi ja faija suhtautui sitten poikaansa uravalintaan? Ei ne koskaan mitään kapuloita rattaisiin laittanut. En tajua mikseivät, mutta koskaan ei ollut mitään. Mutta se oli kuitenkin sitä aikaa sitten, että mä olin muuttanut himasta vek. Tai ihan alussa asuin himassa vielä, mutta sitten just aika nopeasti sitten pois sieltä. Ja sitten se vauhti oli sellaista siihen aikaan, että ei sitä niin kuin montaa kertaa vuodessa edes vanhempi otettu yhteen. Että silloin ei ollut kännyköitä eikä muita. Että sitä joskus sitten soiteltiin tai käytiin kattoon, mutta se oli sitten aika harvakseltaan. Että oikeasti se oli niin huikeeta se lähtö siinä saman tien, että mehän tehtiin 150 keikkaa vuodessa suurin piirtein, painettiin. Mutta eli toisin sanoen vanhemmat kannusti tietyllä tavalla, tai ainakaan sanonut mitään. No se on tulkittava kannustukseksi, jos ei vastusta. Teidän ensimmäinen älppäri oli tietenkin sinulle äiti, niin mikä on tärkeintä, mitä olet oppinut äidiltä? Kyllä mä varmaan olen oppinut sellaisen määrätyn, tällaisen, otetaan vähän lunkisti asiat, että ei tämä tarvitse niin pingottaa kaikkea mahdollista. Että mun mutsi on aina ollut vähän sellainen ja vähän nauretaan maailmalle. Maailmahan menee niin, että joku filosofi on tämän sanonut, että elämä on tragedia niille, jotka tuntee, ja komedia niille, jotka ajattelee. Välittää väitä olevan ajatteleva ihminen, mutta mä oon voinut olla tarkkailija tässä maailmassa nykyään. Mä vähän katselen, että touhu, mikä sillä on aika huvittavaa, niin hyvin koomista koko touhu koko aika. Absurdia. No mitä sitten itse kasvattajana, niin millaisen maailmankuvan sä oot pyrkinyt jakamaan? No kyllä sellaista rehellisyys niin on ollut yksi, mitä tässä on pyrkinyt hakemaan paljon. Ja en mä tiedä, kyllä omasta mielestä mulla on tosi nastat mun tyttäret, niillä on niin kuin jollain lailla arvot kohdallaan. Et tietysti ihan nuorilla ihmisillä ne hakee koko ajan paikkoja ja etsii niitä ja elämään selviää pikkuhiljaa kaikille. Ne on nyt 22 ja 23 ja eivät asu enää kotona, mutta taas tuossa äitien päivänä nähtiin ja oli tosi kivaa nähdä niitä aina. Ne on ok tyyppejä. Se ongelma oli mulla tietysti silloin alkuaikoina Leningrad Cowboys oli ulkomailla, niin paljon kierrettiin. Niin se oli se syy itse asiassa, miksi mä lopetin sitten bändissä. Tytöt alkoi olla 10 siinä nurkilla, niin mä olin ihan liikaa pois kotota. Ja sitten tuli se, että nyt on niin tehtävä valintoja elämässä. Että roikuks mä tämän bändin kanssa tuolla pitkin maailmaa koko aika ja välillä soittelen tyttärille sitten vai haluanko mä nähdä, kun ne kasvaa, niin kyllä mä päätin, että kyllä mä haluan nähdä, kun ne kasvaa. Oliko se hyvä valinta sitten? Oli. Kyllä mä oon sillä ollut tyytyväinen, että no kaupoisilla nyt menee ulkomailla edelleen ihan hyvin, että mä oon tullut 13,5 vuotta jo pois siitä, mutta edelleen ne tuolla touhua ja mutta en mä ollenkaan sillä tavalla, että mä haikailisin siihen, että aiku olisi kivaa. On, jos ne lähtee johonkin Brasiliaan keikalle, niin sitten tulee tai hittoisella nastaa lähtee mukaan, mutta kuitenkin, että se päätös oli tehty ja kyllä se oli ihan oikea siinä kohtaa. Et mä nyt näin katsoin tulevaisuuteen, niin mä en oikeastaan halunnut nähdä itseäni, että mä oon 65-vuotiaana vielä rokkari, joka tuolla, koska itse asiassa eihän niin 65-vuotiaiden levyjä ei osta kukaan, ellei se pääse joku ikoniksi. Johnny Cashiksi. Niin, siinä ei onnistu kovin moni. Teinit on ne, jotka ostaa levyjä ja pääsylippuja, ja ne ei sen ikäisten ihmisten levyjä ja pääsylippuja enää osta. Niin oli sitten, näin sellaisen tulevaisuuden, että lopulta ollaan pizzerian nurkassa soittamassa kaljapalkalla iltaillan perään ja mä ajattelin, että ei helvetti, mä haluan kokeilla jotain muuta. Kuuntelet suomalaista miestä. Sä oot toiminut siis laulajana, näyttelijänä, Linnanmäen vuoristoradan jarrumiehenä, IT-alalla, kirjailijana, liikemiehenä, radiotiskijukkana, luennoitsijana ja ravintoloitsijana. Unohdinko mä jotain tuosta listasta? Oliko sun radiotoimittaja? Oli jos luettelit se. En mä, tuli niin nopeasti. Kaikki on kokeiltava, paitsi sukurutsausta ja kansantanssia. Niinpä. No, mistä toi sun, voisiko sanoa, nykymaailman termejä käyttää, tämä monialainen luovuus kumpuaa?
Kai mä oon sellainen, että ei ole sellaista itsesuojeluvaistoa sit siinä, että mä innostun hirveästi jostain asioista ja sitten mun on alettava touhumaan niitä. Ja se lapsenomainen innostus löytyy vielä tässäkin iässä usein. Nyt mä oon erästä projektista, mistä ei vielä valitettavasti voi puhua, kun se julkistetaan tuossa jossain kohtaa, mutta mä oon aivan tohkeessani siitä ja se yksi kirjoittamisprojekti tehdään, tai se tulee esitettävä teos, niin katsotaan mitä sitten saadaan aikaa, mutta nyt sitä tehdään ja taas on kivaa, kirjoittaminen on hauskaa, mutta mä en ole koskaan tiennyt mikä musta tulee isona enemmän. Mä en ole pitkäaikaan enää halunnut edes tietää, mikä musta tulee isona. Antaa virran viedä. Asiat tapahtuu. Ja luottaa intuitioon. Se vie monta kertaa oikeaan suuntaan. Eihän ihmisiä joku kahdenlaisia. On niitä, jotka tekee, ja on niitä, jotka puhuu siitä, mitä nuo toiset tekijät. Sieltä se on, koittaa pysyä siinä tekevällä puolella vaan koko aika. Niin kyllä sieltä se sisältö saa elämään ihan eri malliin. No, mutta kun sä oot todella suosittu luennoitsija ja teet sitä nykyisin ammatiksessa, puhut ihmisille luovuudesta, niin onko suomalaisten tietynlainen luovuus sitten onnistuttu tukahduttamaan, sanotaan nyt vaikkapa peruskoulun ja armeijan ja oppilaitosten toimesta? Pitääkö sitä niin kuin herätellä? Kyllä, mun nuoruudessa ainakin koulu oli aika sellainen, että niin kuin mennään järjestelmällisesti eteenpäin ja luovia aineita nyt ei hirveästi ole, eikä niitä kannusteta mihinkään sellaiseen luovuuteen. Että se pakollinen laulutunti, että laulat se yhden virren siinä ja katsotaan, mikä numero sulle tulee. Ja hävettää niin helvetistä, niin kuin muut katsoo. Ja kun ollaan, niin tasapäistämistä ehkä aika paljon. Pyritetään samaan putkeen laittaa jengiä, ei huomata sitä erilaisuuksia. No nyt tänä päivänä ehkä jo enemmän, mutta siihen aikaan ei ainakaan se kaikki samasta muotista läpi väkisin. Ja kaikki ihmiset on kuitenkin erilaisia. Me pitäisi nyt ihan niin kuin ajoissa huomata, että mikä ton ihmisen erikoisalaa tai osaamista tai kiinnostuksen aihetta olisi. Koska kyllähän tämä maailma on sitä tänä päivänä, että jos sä haluat pärjätä oikein kunnolla, siis menestykseen, niin sun pitää jossain lajissa olla hyvä. Se ei sitten paina siinä menemään, että on se sitten musiikki tai taloushallinto tai mikä tahansa, niin jos vähän ohjataan johonkin suuntaan, sitä näkisi. Totta kai yleistietoja ja ymmärtämistä erilaisista asioista pitää olla, mutta koulujen pitäisi myös kasvattaa meitä muuta kuin oppia pelkästään laskemaan ja lukemaan, että tätä sosiaalista elämää, sosiaaliset taidot pitäisi olla taitavampia. Että jos ajatellaan, että me ollaan maailman korkeimmin koulutettu kansa, niin kuin mulla on sanottu monta kertaa, niin silti täällä tapahtuu kaikkea kiusaamisia työpaikoilla, niin kuin aikuiset ihmiset, voi herranjestas, että ja sitten kaikkia meidän suhtautumista vieraisiin kulttuureihin täällä ollaan, vaikka kuinka korkeasti koulutettu, ei ymmärretä edes vielä sitä, että ihmiset on erilaisia, erinäköisiä ja kokoisia ja jopa eri sukupuolta ovat ihmiset, niin että täällä pitäisi sitten vaan niin kuin katsoa vähän suopeammin erilaisia asioita. Kyllä mun sanoman ydin on enemmänkin yllyttää ihmisiä uskaltamaan, ole rohkeita, seuraamaan niitä fiiliksiä ja lähteä ottaa niitä pikku riskejä elämässä enemmän. Et ei pyritä varmistamaan vaan kaikkea, koska ei se johda mihinkään, jos sä vaan löydät lukkoja ympärillä ja varmistelet ja yrität epätoivasti siinä uraputkessa niin järjestelmällisesti edetä. Kyllä se pakko kokeilla joskus jotain uuttakin ja suhtautua siihen uuteen myönteisesti. Että ei se niin hirveetä ole, jos tulee muutosta. Mut kun tänne tuli esimerkiksi digiboksi, kun tuli Suomeen, että nyt te muutetaan telkkari digiaikaa, niin mikä mekkala 20 euron laitteesta, niin kuin, mikä helvetinmoinen mekkala siitä nousi, että meille ei tuollaista potskia tule ainakaan, ja minä revin televisioluvat, enkä koskaan maksa enää lupamaksua, jos pitää potski ostaa, niin kuin, ihan outs. Niin kuin, en mä tiedä, muutoksia on aina ollut, ja niin kuin, kyllä munkin vanhemmilla oli muutoksia elämässä, eikä ne ollut koskaan sillä, että meille ei puuhellaa, että meille sähköhellaa tulee, että puuhellaa pitää riittää, kun minä haluan kantaa nuo klapit. Sä oot, vois sanoa, sellainen krooninen riskiottaja, etkö vähän niin kuin on? Missä näemme riskin otamme sen?
niin milloin sulla on sitten, jos ajattelet taaksepäin, niin milloin on tullut pahiten näpeillä? On mulla tullut monta kertaa näpeillä, että on mulla elämässä 3 kertaa mulla on siinä ollut, niin kaikki on mennyt. Ihan kaikki. Puuhun kun kiipeä, niin maahan ei jää mitään. Me ollaan oltu sellaisissa tilanteissa. Ja ulosottomies huutelee siellä, pankkiirin kanssa tuu alas sieltä puusta, mutta kiertelee vaan toiselle puolelle runtoa, että ne näkee sen. Mutta aina sieltä noustaa, niin usva paskasta noustaa, kun vaan joku sellainen optimismi ja toivo olemassa, niin kyllä sieltä lähdetään. Näpeille on tullut kyllä urakalla. Synkintä oli varmaan siihen aikaan, kun tuli se 80-luvun lopun lama. Ja me vaimon kanssa oltiin just innostuttu tällaisiin gründereiksi. Eli me ostettiin Helsingistä Kasarmikadulta kookas remontoitava asunto. Että rempataan toi ja myydään, tehdä ihan järjetön voitto. Niin kuin jengi teki siinä ympärillä just tolkuttomia voittoja. Mutta kaikki meni ihan hyvin siihenkin saakka, kun se tuli vielä kiinteistö. Tällä kalliiden kämppien myyjä, kiinteistövälittäjä tuli sitten sen katsomaan. Siis tämä oli lainarahalla kokonaan ostettu. Niin tuli katsomaan ja sanoi, että juu, tästä saa. Niin ja niin paljon se olisi ollut, niin kuin me maksettiin siitä 1 000 000 markkaa, niin siitä olisi saanut 2 000 000 markkaa. Ja me oli remontteihin mennyt joku 100 000 markkaa, olisi tehty kunnon tili. Että juu, tästä saa tämän verran, että hän laittaa tämän nyt myyntiin. Myöhästyttiin viikko. Sillä välin tuli just, että joku näistä poliitikoista lausui kuuluisat sanansa, jonka jälkeen asuntokauppa pysähtyi. Ja me ei saatu sitä millään kaupaksi. Ja sitten tuli nämä korot nousi 16%. Ja oli vielä harkintaveroista jäänyt vähän ulosottomiehelle. Niin kiinteät kulut oli silloin 16 000 markkaa kuukaudessa, mikä on niin kuin 16 000 euroa tänä päivänä, sen verran suurin piirtein voisi sanoa. 16 000 markkaa kuukaudessa oli, eikä ollut mitään. Ei ollut omaa asuntoa, yritti saada se myytyä. Silloin oli sellaista, että huhhuh, ja lapset just syntynyt. Ja kaikenlaista ulosottomiestä soitteli ovikelloa koko aika. Silloin piti niin kuin oikein ryhdistäytyä. Ja laittaa niin kuin asiat kondikseen, mutta kaikki on maksettu, kaikki on hoidettu. Suomalainen mies. Sultahan viime vuonna ilmestyi teos Rakkaani alkoholi, jossa sä kirjoitit suhteesta törpöttelyyn. Joo. Niin mistä tää lähti? Se on sellainen tietysti, että alkoholiakin, sitä nyt elämän varrella enemmän ja vähemmän nautiskeltu. Ei se mulle ongelma ole koskaan ollut. Mutta aina se on tuossa ollut. Ja sitten kun sitä rupesi miettimään, että kuinka suomalaisessa yhteiskunnassa, mun tuttava piirin ulkopuolellakin, niin huomaa, että se on joka paikassa läsnä. Ja se on todella tärkeä asia, että jos sä meet kylään, sulla lyödään heti lasikäteen. Tai sä meet johonkin tapahtumaan ekaksi lasikäteen ja sit sanotaan päivää jollekin. Ja et juoppa sitten nyt vähän raikkaammaksi tossa ja aletaan sitten vasta juttelemaan. Niin se vähän se lähtökohta siinä. Ja miten sitä kohti hakeudutaan hyvin mielellään, ja se on todella hallitsevassa osassa tässä meidän elämässä. Ja kuitenkin sitten mitä ne varjopuolet siinä on. Et se on niin ihmeellinen kapine kuin esimerkiksi tästä sliipparijengistä, ketä siinä on töissä ollut vuosien mittaan, roudareita tai soittajia, siinä on valtavasti ollut ihmisiä, mutta niistä on 8 kuollut. Alkoholista johtuviin alkoholijohdannaisiin syihin, että kuka on kaatunut, kuka on masentunut ja tappanut itsensä ja kuka on sitten taas sisäelimensä tuhonnut, niin kuin erilaisia syitä, mutta 8 lähtenyt siitä jengistä. Niin onhan se aika mystinen. Ja sitten se, että miten täällä niin kuin taas edelleen se korkeasti koulutettu kansa, joka juo itsensä hengiltä, eli se on suurin kuolleisuussyy Suomessa on viina, ja sen kulut, mitä se on yhteiskunnalle, ne on ihan järkyttävät. Eli jos me oltaisiin vuosi juomatta, niin Kreikan talous olisi kunnossa niin kuin sillä, tai omat valtionvelat maksettu. Että oltaisiin vuosi, siis kaikki ne, mitä siellä tapahtuu, kun jotkut mokailee ja törttöilee tuolla, ja kuolevat ja vakuutusyhtiöt maksaskelee kaikenlaisia, sairaalat täynnä, niitä putkat täynnä. Puolet poliisivoimista on vaan viinan takia. Puolet.
kaikki mitä viinan kanssa ihmiset hääräilee tuolla ahkeroin, niin niitä korjaillaan. Niin et eikö siihen saa tolkkuun siihen juttuun niin kuin ihmiset? Eikö me nyt voida se yritetä, ei se yritetä olla fiksuja sen kanssa. Niin se on niin mielenkiintoinen, niin mä ajattelin, että kirjoitan sitä kirjaa. Ihan vaan, että selvitän itselleni tämän asian. Koska kirjoittaminen on mulla sellainen riitti, missä mä itselleni selvitän paljon asioita siinä samalla. Että ei se silloin, kun alat kirjoittaa kirjaa, niin ei silloin kaikki, jotka kristallin kirkkaana tuossa, että miten se tulee alusta loppuun menemään, vaan siinä pohdiskellaan sitä asiaa ja samalla sisäistetään monia juttuja. Mä oon tuota vähän miettinyt siltä kantilta tuota kansakunnan dokaamista, että se on ikään kuin semmoinen viimeinen vapauden linnake. Mm-hmm. Ikään kuin se, kun sä otat sen koskenkorvapullon ja hulautat siitä puolet, niin sä koet semmoista tietynlaista sisäistä vapautta, mihin yhteiskunta, virkavalta, papisto tai koulutusjärjestelmä ei ikään kuin änkeä väliin. Et se on se sun oma ikään kuin personal space. Niin, ja se tulee just niiden rajoitusten kautta. Eli kun se on kielletty, että suomalaista oppi ryyppää kieltolain aikana. Silloin sitä dokattiin enemmän kuin ikinä ennen sitä. Kiellä se, niin minähän alan dokaa. Ja kyllä se tulee, se on oma pikkukapina monta kertaa. Ja nyt taas jotkut on puuhaamassa jotain kummallisia rajoituksia keskiolutta, jos laimennetaan, niin sit mä vasta lähdenkin Estistä, sit mä lähden Estistä hakemaan sitä. Sit mä haen pakettiautolla sitä, jos laimentavat, että varmaan on, että ihan vaan niin kuin piruuttani. Että älkää koskeko siihen, tämä on minun uhkaukseni. No mikä sun suhteessa sitten nykypäivänä on tuohon Brenkun Ottoon? Ja mä oon oppinut omasta mielestäni nyt aika hyvin, että mä en enää humalahakuisesti juurikaan törpöttele. Lasillinen silloin toinen tällöin ja saunan päälle pullo olutta mielellään. Jossain hyvä ateria, lasi viiniä, joskus kaksikin, mutta siis et se sellainen, en mä oikein humalassa ole ollut pitkää aikaa. Ja alussa mä olin ihan, että mä en juonut mitään, niin kuin opettelin. Otin sen irtioton siitä sitten tuossa puolitoista vuotta sitten, että niin todella kauan ja huomasin, että tässä pärjää ihan hyvin, että pystyy menemään juhliin, että ei ole pakko vetää lärvit heti että kestäisi hauskoja ihmisiä. Niin ihan se opetti kyllä tuo juttu. No mitä sitten, kun kaksi semmoista sleepy sleepersin elementtiähän on ikään kuin ollut tämä juopottelu ja sitten pissaa kakkahuumori, niin jos juopottelu on jäänyt vähemmälle, niin huvittaako pissaa kakkahuumori yhä kuitenkin? No se oli se yksi aikakausi silloin, kun niitä, se oli joku juttu, mikä vaan lemahti liekkeihin silloin. Et ei, se oli ehkä vuoden kesti se kausi. Meillä oli määrättyjä henkilöitä silloin bändissä, jotka tykkäsivät siitä erityisen Hei, kovasti. Kerro. No names, mutta niin se sitten, siitä tuli vaan sellainen juttu sitten. Kuuntelet suomalaista miestä. Paljonko te heitätte keikkaa nykyisin? 2-3 vuodessa. Se on suurin piirtein ollut tahti. Et nyt on juhannuksen jälkeen on Riihimäellä, Riihirokissa ja sitten on Seinäjoen vauhtia, jot ne on tämän kesän keikat. Ja en tiedä, ei niitä niinku haeta, että olisi paljon keikkoja ollenkaan. Se on vaan niinku joskus kiva tehdä, että yrittää pitää se edelleen itselle, että se pysyy niin kuin muistossa hallussa. Ja sillä on vähän ihan nastaa mennä välillä katsoa, että vieläkö lähtee. Ja toistaiseksi vielä sen verran lähtenyt, että kehtaa sanoa, että tehdään vielä ensi vuonnakin ne pari keikkaa. No kun sä oot todennut joskus, että sleeperit on yhtyönä turomagneetti, viitaten teidän vakioyleisöön, niin näet sä tätä porukkaa vielä keikolla, jotka on ollut niin kuin alkupäästä lähtien näitä fanaattisia kannattajia? On niitä. Kyllä niitä tulee sinne paljon. Et ehkä ne on vähän aikuistunut jo, että silloinhan se oli se, kun bändit haaveilee, että olisi kauniita naisia ympärillä pörräilemässä ja hakisivat artistin suosiota, niin meillä se on ollut aina ne, just ne kaikki kännisimmät vankilasta karanneet tatuoidut apinat niin kuin hirveässä jurrissa tulee selittää perkelejä. Ja jos mehän ei enää mennä vaimon kanssa hääpäivän illallisille juurikaan, ollaan menty vuosikausia ravintoloihin, että kun tulee hääpäivä. Aikanaan sitä kokeiltiin
kynttilä kun syttyy pöydässä, niin jo siihen pöydän viereen tulee, just tulee ne ensimmäinen tatuoitu käsi siihen. Ja tuolla joku tulee hirveässä jurissa sepettää, muistatko Somerolla 7-8 juteltiin? Ai niin, sä oot tosiaan se, joo. Ja, niin, se piti vähän aikaa hakea, nyt mä muistan joo. Toukokuussa vielä tulee ulos mun ja Kalle Isokallion kirjoittama kirja, josta varmastikin nyt lähtee tässä lähipäivinä tiedotukset päälle. Ja sitten alkaa yksi toinen kirja, mitä mä Muuk Konttisen kanssa ollaan tässä vähän kaavailtu, että tehtäisiin eräästä rock'n'rolliin liittyvästä katsontakulmasta. Vähän opustalle tässä naputtelee, pitäisi pitää kokous tässä, mutta sitten tämä varsinainen, se tulee vähän tuolle teatterin puolelle yksi juttu, mistä mä oon ihan innoissani tällä hetkellä. Sitä on jo kirjoitettu vähän matkaa ja nyt kesäkuussa me lähdetään kaverin kanssa kirjoitetaan sen, niin lähdetään useammaksi päiväksi vetäydytään jonnekin koloon, naputtelee se mahdollisimman pitkälle. Eli kiirettä riittää? Joo, ei tässä elämässä ei vielä ole aika pitkäksi tullut. Ja luennoitsijan hommia sä teet sitten jatkuvasti? Niitä tehdään, kun jollain täytyy yrittää sitten tässä kirjoittamisella ei elä Suomessa, ellei ole Jari Tervo tai Arto Paasilina, niin kirjoittamisella ei elä. Ja siihen tietysti pyritään koko aika, että olisi siellä asemassa, mutta sinne pääsee hyvin harva ja niin täytyy tehdä kaikenlaisia puhdehommia sitten, että pysyy hengissä jotenkin. Ja luennointi on kivaa, mä tykkään käydä tuolla puhumassa ja palaute on ollut hyvää ja siitä saa jonkinlaisen korvauksen aina kun käy, niin mikäs siinä. Ja mä menen vähän niin kuin keikalle vähän, vanhan bändihanu. Niin, mutta mä saan näissä keikoissa mä saan kaiken päättää itse. Jos mietitään sliippareita vielä, niin 35 vuodessa sliippareista on tullut suomalaiskansallinen instituutio, jota jopa kulttuuripiirit arvostavat, niin oliko tämä pettymys? No pitihän tämä tapahtua ennemmin tai myöhemmin, koska on sliippareilla ollut sellainen merkitys, ei pelkästään sliippareilla, mutta muutamilla tämän tyyppisillä bändeillä, niin mehän ollaan muutettu yhteiskuntaa aika paljon, muutenkin kuin luotu vain joku renkutus, että ihana on tämä maa ja rakastan sinua niin kovasti niin. Että kyllä siellä on niin kuin Irviniä, Juisa ja Suomen talvisotarokkia, Hurrikanesia, Sliipyä, Muuk Konttisia ja kaikki tällaisia, ketkä on oikeasti vähän lähtenyt eri kulmasta ja on muuttanut tämän maan tällaista ilmaisuvapautta, puhumista, niin kuin tabujen murtamista monissa asioissa, niin tehty merkittävä työ siinä. Mitenkään nyt itseään tässä jalustalle nostamatta, mutta se on kuitenkin ihan todellisuutta, että näin on tapahtunut. Ja kyllä niille väneille siitä pitää joku arvo antaa kanssa. Jos ajattelee, että se, kun sliipparit aloitti, oli aikakausi, jolloin ei saanut sanoa Karjala takaisin. Et meillähän oli tämä yksi LP, jota ei levyyhtiön lakimiehet kieltäytyivät, että tätä ei saa julkaista tällä nimellä. Se on YYA-sopimuksen vastainen levy. Niin kuin, että herra jestas, ajattele. Minun elinaikana on ollut tällaista. Niin kuin, että ei ole totta. Ja niinpä levy muutettiin nimimuotoon takaisin Karjalaan. Se oli ainoa, jouduttiin antaa periksi. Ja sitä kohtaa jouduttiin laittaa, että palauttakaa Pilsneri. Niin kuin silloin, että perkele junti, palauttakaa Karjala, huudettiin sinne, niin siihen Karjala-sana leikattiin pois ja tila tuli Pilsneri. Onko sun mielestä sliippareilla varten otettavia perillisiä ikään kuin bändeinä tai ryhmittyminä, semmoisena, jotka jatkaa tätä samantyylistä ideologiaa tai mitä se nyt ikinä onkaan? Mun mielestä rap-musiikki on siis totta kai eri lailla soitettuna ja esitettynä, mutta se sama juttu, että räppärit rähjää tänä päivänä ja mä oon ihan ollut innoissani monien niiden sanotuksista, nehän on neroja ne tyypit jotkut ja miten ne osaa käsitellä suomen kieltä, mutta kuitenkin se viesti siellä, mikä siellä on takana, että pannaan aika tiukkaa kritiikkiä erilaisista asioista ja tietysti tänä päivänä on, siellä on paljon nuoria tyyppejä, niin nehän näkee maailman siltä omasta nuoren kaverin ärhäkästä vinkkelistään. Onko Mato Valtonen kylähullu? No mä haluaisin olla.
kylähullu, mä aika lailla miellän sen sellaiseksi, tulee mieleen tällainen oman tiensä kulkija, ihminen, joka päättää itse mitä tekee, mutta ehkä mä en ole ihan siinä mielessä kylähullu, että mulla on muutama sellainen tuttava, mitä mä arvostan kovasti täällä landella asustelen, niin niitä naapureita, ne on niin originaaleja tyyppejä, että ne ei näyttele missään tilanteessa. Ne on aina oma itsensä, rohkeasti, kun kyllä mä rooleja vetelen, niin kuin kaikki ihmiset vetää rooleja, eri tilanteissa kaivetaan eri minä esiin, eri tyyppi puhuttelemaan, on asiakkaan kanssa tai pomon kanssa tai kaverin kanssa, niin aina vähän eri kulmasta lähdetään, niin nämä muutamat kylähullut, ne on kyllä. Mutta niitähän me pidetään sitten outoina tyyppeinä, ne on vähän omituisia, kun ne ei näyttele. ne on rohkeasti oma itsensä, kylläpä on outo. Sitten vielä sana-assosiaatio tehtävä. Mitä sinulle tulee mieleen sanaparista suomalainen mies? Suomalainen mies. No tämä tietysti tämä mielikuva pitäisi olla tällainen hyvin rehellinen, rehti ja aina toisia auttava ja tällainen kunnon mies. Niitä on joitakin jäljellä vielä, mutta kyllä tämä vähän sellaista mielistely lipevä yhteiskunnaksi on mennyt monessa kohtaa. Ja tietysti tällainen omien etujen tavoittelu ja materiaalin tavoittelu, se on tullut vähän liikaa suomalaiseen mieheen. Suomalainen mies.